Huomasin astaa, kun tulee taas kevät, mutta yksi juttu ottaa pannu. No mikä sytmättää? Jasmininkaan ei oikein nyt suju. Se on jotenkin ihan pystyyn kuollut. Oot sä kohdellut sitä hyvin? Jutellut ja sellaista? No, oon mä yrittänyt, mut ei auta. Hei, laita vaihtoon. Vaihtoon? Kyllä, niin mäkin teen joka kevät. Vaihdan nyt heti jasminikukkaas ja muihinkin huonekasveihin Biolanin uutta mustaa multaa. Laitetaan mullat vaihtoon. Nyt on korkea aika antaa voimaa viherkasveille. Biolanin musta multa on aitoa luomumultaa, joka herättää väsyneimmätkin huonekasvit kevääseen. Klikkaa biolan.fi.